Morjesta! Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Soltekin ja Alvan yhteiseen webinaariin nimeltä Feel My Business. Mun nimi on Kauppilan Ulla ja mä toimin Soltekilla asiakasvastaavana. Ja mulla on täällä tänään vieraana Pennasen Jukka Alvalta. Tervetuloa Jukka! Kiitos, kiitos ja hyvää huomenta kaikille! Ja kuten varmasti tiedättekin, niin tänään me keskitytään tiedolla johtamiseen ja me käydään tätä asiaa läpi ihan konkreettisen keissiesimerkin kautta. Ja tämä keissiesimerkki on tosiaan Alva-yhtiöiden Pisara Bluespring-hanke. Ja Jukka kertoo kohta siitä vähän tarkemmin, että mistä on oikein kyse. Ennen kuin lähdetään käymään, meillä on tuossa muutamat kalvot, mitä näytetään samalla, niin ennen kuin hypätään suoraan tuohon asiaan, niin kertoisitko Jukka, kun sulla on aika mielenkiintoinen tausta, että mitä kaikkea sä oot tehnyt aikaisemmin? Joo, kiitos. Tosiaan on toiminut useilla eri toimialoilla johtoryhmissä ja myöskin eri kokoisissa yrityksissä, eli ihan isosta globaalista yrityksistä sitten ihan pieniin startuppeihin asti ja pisin taustalla mulla on ICT puolelta ja Nokian verkkoliiketoiminnan puolelta, mutta sitten on palveluliiketoimintaa eri tahoilla, konepajaliiketoimintaa, vientiprojektiliiketoimintaa ja nyt sitten Alva-yhtiöillä sitten energiatoimialalla toimin johtoryhmässä asiakkuusjohtajana tällä hetkellä, mutta että palveluliiketoimintaan, myynnin johtamiseen toimitusjohtajana on ollut 3 yrityksessä ja sitä kautta tuon ehkä perspektiiviä, mitä tiedolla johtaminen voi parhaimmillaan olla ja miksi se on niin vaikeaa myös, että vaikka kaikki sen tiedostaa, että sitä pitää tehdä, mutta se on yllättävän vaikea laji. Kyllä. Ja me käydään tähän alkuun tosiaan nyt läpi sit vähän tätä asiaa eri toimialojen näkökulmista, ennen kuin hypätään varsinaisesti tähän Alvan erikoistumiseen, eli tähän vesiliiketoimintaan. Kerrotko Jukka vielä lyhyesti, että mitä kaikkea me käydään tässä tänään läpi tämän tunnin aikana? No joo, mä ajattelin, että lähdetään vähän niin kuin isosta kuvasta ensin muutamien esimerkkien kautta se, että miksi tämä tiedolla johtaminen on niin haastavaa ja missä itse omasta kokemuksesta voin kertoa, että mistä yleensä sitten ne pullonkaulat ja seinään ajaminen johtuu että ja missä ne tyypillisesti johtoryhmissä ne pullonkaulat näissä asioissa on. Sitten ajattelin ottaa sen näkökulman, että miten Alva lähti rakentamaan aikanaan niin kuin vesiliiketoiminnan näkövinkkelistä tätä tiedolla johtamista ja sieltä sitten haluan jakaa kuulijoille sitten, että mitä ollaan saavutettu ja niitä oppia ja mahdollisia sudenkuoppia, että muut pystyisi niitä välttämään sitten omissa kehityshankkeissa. Aivan. Sitten tosiaan katsotaan tähän väliin myös ihan konkreettisesti, että miltä tämä Alvan ratkaisu näyttää, eli Jukka pitää meille tässä pienen demon samalla. Joo, ajattelin sitä live-ympäristöä sitten näyttää, että mikä se lopputulos tällä hetkellä on ja mistä sitten teimme jatkokehitystä ja mitä asioita olemme miettineet, että mitä tässä voisi sitten seuraavana tapahtua. Niin ehkä se on sen live-ympäristön kautta myös helpompi konkretisoida. Mutta voitaisiin mennä eteenpäin ja joo, hypätään asiaan. Muutamia, niin. Tartunko heti vai näihin esimerkkeihin? Eli ajattelin muutaman jakaa tässä niin kuin omasta historiasta, että mihin itse olen törmännyt uran aikana. Ja se voisi toimia ehkä pohjana tähän. Joo, käydään vähän läpi. Eli sulla kun on tosiaan pitkä kokemus hyvin erilaisiltakin toimialoilta, niin mikä tässä on niin kuin tyypillisesti ehkä haastavinta lähteä viemään tämmöistä hanketta eteenpäin? No kyllä se monesti on se oli
yrityksen kokoluokka mikä tahansa ja toimiala mikä tahansa, niin johtoryhmässä tyypillisesti niitä asioita on todella paljon pöydällä ja se muutosvauhti tuntuu, että se on jopa kiihtyvään päin koko ajan, että mitä tulee eteen, niin se on ehkä pitkän prosessin tulos, mutta jotenkin tuntuu, että se on monissa yrityksissä hyvinkin kulttuurissa ja siinä tavallaan tavassa toimii, on edelleen se peräpeili asenne, että katsotaan taaksepäin, mitä on tapahtunut ja pyritään sen kautta johtamaan. Ja se on mua koko uraan, jos ajatellaan, että mä olen yli 20 vuotta ollut erilaisissa johtoryhmissä, niin se tulee kaikkialla vastaan. Mutta se ehkä johtuu siitä osittain, että osakeyhtiölaki ohjaa tietenkin meitä hyvin vahvasti yrityksissä ja sitä kautta sitten mennään niin kuukausia, kvartaalia, vuositasolla seurataan niin toteutumia tilinpäätöstä ja kohde mennään ja seurataan budjettia. Mutta että mä monesti verrannut sitä siihen, että se on sama kuin autolla ajaisi niin, että koko ajan katsoo sivupeileistä ja peräpeileistä, että mihin meidän pitäisi mennä. Että se on jotenkin tavallaan ihmeellistä, että sama autoanalogia voisi ajatella, että ajetaan autoa ilman, että sulla ei ole kojelaudassa mitään mittareita, ei ole navigaattoria, ei ole mitään muitakaan mittareita, niin löydätkö sä aidosti perille ja tiedätkö sä, että sä oot oikealla reitillä, ajatko sä rajoitusten mukaan, onko sulla polttoainetta jäljellä. Tavallaan kun sulla puuttuu tämä tieto, niin autoa on hyvin vaikea ajaa. Niin samahan se on yrityksessä, että jos sulla puuttuu tieto eteenpäin menemisestä, puuttuu se tilannekuva nyt hetkestä, niin jos ei me autoa pystyttäisi ajamaan, niin kuitenkin me yrityksiä, isojakin yrityksiä johdetaan nykypäivänä aika paljon kuitenkin sen peräpeilin kautta. Eli tässä on ehkä semmoinen isoin semmoinen haaste, mikä on johtoryhmillä ratkaistavana. Ja toinen on sitten ehkä se, että onko ne tavoitteet ja se olemassaolon edellytys yrityksessä kirkastettu, että miksi olemme olemassa ja mihin me suuntaamme, mitä me tavoitellaan. Ja sieltä sitten sen fokuksen löytäminen, että mikä aidosti on se tieto, mitä me tarvitaan. Mä itse koen, että kun sitä tietoa on niin paljon ja tietoa on saatavissa nykyään niin paljon ja helposti, niin se on myös se haaste ja dilemma tuossa, että miksi se on niin vaikea toteuttaa tämä tiedolla johtamista, on, että löytää ne oleellisimmat asiat, että mikä on meille merkityksellistä ja mikä tiedon pohjalta me meidän olemassaolomme perustellaan. Kyllä. Tuli mieleen tässä lennossa sellainen kysymys, että onko joskus aikaisemmin historiassa käynyt usein tällaisia tilanteita, että meillä on ollut jotain olettamia asioista ja sitten kun ollaan lähdetty viemään tämän tyyppistä hanketta eteenpäin, niin ollaankin huomattu, että meidän oletukset on osoittautuneet aivan vääriksi. Ja me ollaan niin kuin tehty tavallaan johtamista tiettyjen olettamien perusteella ja sitten huomataankin, että hetkinen, eihän asiat oikeasti olekaan näin. No, useita kertoja. Siis monta piikkiä tuntuu heti itselläkin, että uran aikana on tämmöisiä tilanteita ollut, että etenkin esimerkiksi myynnin johtamisessa hyvin usein on se tilanne, että oletetaan asioita pidemmälle kuin sitten ehkä se todellisuus sitten lyö vasten kasvoja, että oletetaan asiakastarpeita, oletetaan, että markkina on tämän kokoinen, oletetaan, että asiakkaat käyttäytyy tietyllä tavalla ja se on monesti tiedolla johtamisen haaste tulee juurikin tässä, että koska se tieto, mihin se oletus perustuu, niin on ehkä sellaista historiatietoa, joka ehkä ei ole enää ajan tasalla kuluttajakäyttäytymisellä tai asiakaskäyttäytymisellä tai yritysten osto-organisaatioiden käyttäytymisessä. Ja
Ja voidaan ajatella, että jos me tuodaan jotain uutta markkinaa, niin sehän ei, se ei ole uutta, jos me tavallaan kaikki pohjataan siihen historiatiedon varaan tehtyyn päätelmään, että miten asiakkaat on ennenkin käyttäytynyt. Niin. Koska kyllähän kun tulee jotain uutta, niin sillähän tulee se disruptio markkinaan ja sitä kautta niin eihän periaatteessa historiatiedolla ole niin suurta painoarvoa kuin sille ehkä annetaan yrityksissä. Tämä on semmoinen tosi usein uralla niissä johtoryhmissä, missä itse on ollut ja niitä yrityksiä, ketä on sparrannut, niin ja missä itsekin on tehnyt uralla ne suurimmat virheet, on, että on olettanut liikaa, miten asiakas käyttäytyy ja mikä se todellinen asiakastarve on. Aivan. Ja tässä tullaan myös sitten siihen, että kun me puhutaan tiedolla johtamisesta, että mitä me oikeasti sitten sitä tiedosta haetaan ja millä me johdetaan, että johdetaanko me sitä lopputulosta vai johdetaanko me sitä tekemistä ennen lopputulosta. Ja jos se on tekemistä, niin silloinhan me tarvitaan erilaista tietoa sinne pohjalle tilannekuvasta ja nykyhetkestä. Jos me yritetään johtaa lopputulosta, mikä on hyvin usein täysin mahdotonta, koska on niin monta muuttujaa olemassa, niin silloinhan se taas se tieto, mitä me katsotaan, on hyvin erilainen. Ja ongelma on monellisissa yrityksissä, on liiketoiminnan kehittämisessä, johtamisessa, on se, että yritetään johtaa sitä lopputulosta. Ja me kaikki tiedetään, että sehän ei tule koskaan olemaan se tapa, millä oikeasti päästään tuloksiin, koska se on käytännössä mahdotonta. Sä et voi ennakoida lopputulosta tarkkaan. Just näin. Mitenkä monimutkaista tai helppoa ylipäätään niin kun on tämän mittariston rakentaminen, kun aika usein tämä on semmoinen asia, mistä me käydään asiakkaiden kanssa keskustelua. Tiedostetaan, että halutaan lähteä niin kuin mukaan tämmöiseen tiedolla johtamisen hankkeeseen, mutta jotta niin kuin siinä päästään vauhtiin, niin pitää tietysti olla selkeää, että mitä asioita halutaan mitata. Niin minkälaisia kokemuksia sulla on tästä? No joo, on monia ja monesti tiedän, että on tehnyt isoja myöskin mukia tämän saralla myös itsekin uraa aikana. Ja just tämä tilastojen harha, ja mikä on tuo kolmas esimerkki tuossa diallakin, niin ihan esimerkkinä voisin nostaa tämmöisen niin kuin, että kun yrityksessä paljon mitataan prosesseja ja niiden laatua ja tehokkuutta, ja sieltä saadaan sitä tietoa. Ja siinä käy helposti niin, että se katsantokanta on niin kuin hyvin sisältäpäin katsottuna siihen omaan prosessiin. Ja katsotaan sitä tietoa. Ja unohdetaan se, että miltä se näyttäytyy ulospäin, miltä se näyttäytyy asiakkaan silmin. Niin. Ja silloin tullaan sitten siihen, että jälleen kerran mitataanko me niitä asioita, mitä asiakas arvostaa asiakkaan vinkkelistä, mikä on merkityksellistä, vai hiotaanko me koko ajan niitä omia sisäisiä prosesseja vaan sen takia, että me saadaan joku oman sisäinen mittari näyttämään hienolta, joka taas voi näyttäytyä asiakkaan suuntaan ihan sitten päinvastaiselta tai sellaiselta, joka ei tuota mitään arvoa tai positiivista siellä asiakaspuolella. Nimenomaan. Tämä on ehkä semmoinen isoin, että missä monia virheitä tehdään just, ja itsekin on ja nyt itse asiassa tälläkin hetkellä ihan alvassakin mietitään just näitä, että mikä oikeasti on merkityksellistä meidän sisäisissä prosesseissa, mikä näkyy sitten ulospäin. Eli tavallaan meidän pitäisi ottaa se katsantokanta niin kuin ulkoa sisäänpäin eikä sisältä ulospäin. Just näin. Ja tuohon vielä toinen esimerkki on se, että niin kuin prosessejahan voidaan yrityksen kehittää joko niin kuin laadun tavoitteilla, että me saadaan asioita tehtyä laadukkaammin, tai tehostamisen tavoitteilla, että me tehdään asioita nopeammin, jouhevammin. Ja tyypillisesti tiedolla johtamista just seurataan tietyllä mittareiden kautta, että ollaanko me tehokkaita, ollaanko me laadukkaita. Mutta sitten monesti unohtuu sitten esimerkiksi vaikka asiakaspalveluprosessi on hyvä esimerkki siitä, että
voidaan todeta, että meillä on todella tehokas asiakaspalvelu. Me vastataan nopeasti laadulla, me korjataan virheet nopeasti ja ollaan tyytyväisiä, että mehän tehdään briljanttia työtä. Mutta mikä epäjatkumo siinä on sitten todellisuudessa on se, että me ei katsotakaan sitä siltä kantilta, että miksi ylipäänsä asiakas ottaa yhteyttä asiakaspalveluun. Mikä se on se juuri syy, että asiakas kontaktoi asiakaspalveluun, koska yleensähän sillä juuri syy on itse asiassa joku laatuvirhe, joku prosessivirhe, joku syy. Mm. Ei ne huvikseen asiakkaat soita asiakaspalveluun. Ja tämä huomaan toimialasta riippumatta todella monissa asiakaspalveluissa on se, että unohdetaan se lähteä perkaamaan sitä syytä, miksi asiakas meitä kontaktoi. Koska ideaalitilhan pitäisi olla, että asiakaspalvelua ei siinä mielessä tarvita. Että jos meillä kaikki toimisi niin hyvin, niin eihän asiakkaan tarvitse soittaa reklamaatiota tai kysyä lisää tai muuttaa toimituksen sisältöä tai jotain vastaavaa, mikä yleensä on se syy, miksi asiakas soittaa. Eli tavallaan tiedolla johtaminen voi viedä tässäkin harhaan, että kun hiotaan sitä laatua ymmärtämättä sitä, että mitä me hiotaan ja miksi me hiotaan, ja tarviiko meidän hioa, jos me korjataankin se prosessi alkupäähän toimimaan. Kyllä, ja toi on tosi mielenkiintoinen aspekti ja ihan varmasti niin kuin mietityttää monia muitakin, jotka joko on tällaisessa hankkeessa mukana tai miettii sinne lähtöä. Ja vielä, no joo, ehkä mennään vielä vähemmäs meidän Alva-tilannetta ja se, että miksi me lähdettiin vesiliiketoimintaamme kehittämään tätä tilannekuvaraportointia. Vesiliiketoimintahan on hyvin perinteistä liiketoimintaa ja moni ajattelee, että no miksi tällaista nyt tarvii lähteä kehittämään liiketoimintaan, joka on hyvin ennustettavaa. Kyllä. Hyvin selkeää ja alueellinen monopoli olemassa. Mutta se ei poissulje sitä tavallaan taustaa sille, että jos sä haluat johtaa tällaistakin liiketoimintaa, niin se, koska se koostuu niin monista eri osa-alueista, jotta sä saat sen toimimaan tehokkaammin, saat tavallaan varmistettua se, että elinkustannukset ei alueilla nouse liialliseksi. Kaupungit tällä hetkellä kisaa aika paljon asukkaista ja imakostaan ja vesiyhtiöthän on kuntien ja kaupungin omistamia, niin yhä enemmissä määrin tulevaisuudessa veden saatavuudesta lähtien ja siihen, että elintasot pysyy kilpailukykyisinä, niin on hyvinkin tärkeitä asioita niin kuin Suomen mittakaavassa. Ja sen takia myös vesiliiketoimintaa pitää pystyä johtamaan tulevaisuudessa yhä enemmän dynaamisemmin ja saada se tilannekuva reaaliaikaisemmin, missä mennään. Ja se ehkä oli se meillä se kipupiste, oli, että miten me saadaan siihen sirpaleiseen tietoon se näkyvyys. Todettiin, että se tieto on noin 10 eri järjestelmässä se perustieto ja hirmu paljon tehtiin manuaalista työtä ja raporttia, sisäistä raporttia, jotta se tieto saatiin kasattua ja tavoitteena oli saada todellakin reaaliaikainen näkyvyys niin sanotusti valot päälle, että missä mennään, mikä helpottaa sitten tilannekuvan saamista, mutta myös ennen kaikkea vähentää semmoista hukkaa ja semmoista työtä, manuaalista työtä, mikä ei ole motivoivaa eikä lisäarvoa tuottavaa organisaatiossa. Ja se, että saada sitä mielekkyyttä ja sitä, että ihmisten asiantuntijuutta oikeaan suuntaan, eli asiakkaiden suuntaan, eikä siihen, että väsätään jotain raporttia joka kuukausi, jota ei välttämättä kukaan edes sitten lue. Tämä on varmaan kaikissa yrityksissä kanssa yksi, että monet kokee sitä, että ja sisäiset raportit hukkuu sinne massaan, koska ei osata priorisoida mittareita eikä sitten ole mietitty loppuun asti, että mikä se tieto on meille, joka on oleellista ja millä me johdetaan yritystä. Ja tosiaan sitten toteutusta lähdettiin rakentaa sillä, että lähdettiin
hakee sitä ymmärrystä siitä, että mitä me, missä se tieto on, mitä me tarvitaan. Ja sieltä sitten otettiin se askel teknisempään tasoon, että miten se saadaan siirrettyä järkevästi. Ja siinähän sitten lähdettiin teidän kanssa, Soltekin kanssa sitten kumppanina sitä palapeliä rakentamaan. Ja mietittiin yhdessä, että miten tästä voisi sitten rakentua ympäristö, jossa meillä on se tilannekuva ja sitten olisi ne eri osa-alueet saatavissa, pureutuminen syvemmälle, hyödyntäen niitä noin 10 erilaista tietolähdettä, mitkä siellä taustalla on. Juuri näin. Eli teidän tapauksessa ei todellakaan varmasti ollut tämä datan määrä se haaste, että sitä dataa kyllä riitti vaikka kuinka paljon. Et just tämä niinku fokusoituminen siihen, että mikä on oikeasti oleellista. Kyllä. On, ja just se, että ja ajattelu siitä, että tämä on evoluutio. Eli nyt mitä me on rakennettu ensivaiheessa, niin voi kuvitella, että se on vaihe 1, jossa me haluttiin saada se tieto yhteen paikkaan, se tilannekuva, ymmärrys siitä, että missä okei me mennään eri osa-alueet huomioiden. Ja miksi käytin sanaa evoluutio on se, että meillä on jo mielessä vaiheet 2 ja 3, niistä vähän ehkä myöhemminkin mutta tässä esityksessä, mutta että se, että me nähdään tämä sellaisena niin kuin tienä eteenpäin, että me pystytään nyt tähän vaiheen 1 toteutukseen ruveta rakentamaan yhä monipuolisempia ominaisuuksia ja saada myös sitä ennustettavuutta myöskin sen tulevaisuuteen ja sitä, että me pystytään ohjaamaan liiketoimintaamme paremmin myös sen tulevaisuuden tiedon pohjalta, eikä niinkään pelkästään sen nykyhetken tilannekuvan ja historiatiedon pohjalta. Tämä ensimmäinen vaihe meillä pohjautuu enemmän sen nykyhetken reaaliaikaisen tilannetiedon saamiseen, missä mennään. Kyllä. Ja mun mielestä on tosi tärkeä pointti, minkä nostit esille, että näähän on niin kuin tiedolla johtamisen hankkeet, niin nämä menee tosiaan vähän niin kuin jatkuvina prosesseina. Et nämä ei ole mitään kertarykäyksiä, että laitetaanpa nyt raportointi kuntoon ja sen jälkeen ei tapahdu enää mitään. Kyllä. Vaan mun mielestä tuo evoluutio oli ihan hyvä termi tähän kohtaan, että se on tosiaan jatkuvaa se työ, mitä tässä tapahtuu. Kyllä. Ja sekin on varmaan aika tyypillinen tilanne, että bisneksessäkin kun tapahtuu muutoksia, niin mittarithan voi myös muuttua aika paljonkin tässä matkan varrella. Kyllä. Ja se tuo taas sit myös sitä päivitystarvetta. Kyllä, juuri näin. Voitaisiin ehkä sitten ottaa katsanto siihen, miltä se näyttää se meidän live-ympäristö. Voisin kertoa, että minkä tyyppisiä juttuja me on sinne nyt jo toteutettu. Joo, katsotaan tosiaan tästä, että ihan konkreettisesti, että mitä tämä Pisara Blue Spring sitten käytännössä tarkoittaa. Joo, tässä avautuu tämä etusivun näkymä ja niin kuin käytin sanaa havainnekuva, niin nyt varmaan kaikki ymmärretään, mistä tämä termi tulee. Eli ajatus oli yksinkertaisuudessaan, että me saadaan reaaliaikainen näkymä siihen, että missä meidän vesiverkon ja tuotannon ja jäteveden käsittelyn tilanne on ja se, että se näyttää tämän koko sanotaanko veden elinkaaren yhdessä kuvassa ja sitten tunnusluvut siinä samassa havainnekuvassa ja tärkeätähän tässä on myös se, että tämä työkalu mahdollistaa sen, että jos on useita eri vesiverkkoja, niin pystytään sitten saamaan tänne niin kuin ylätasolla. Täällä on jo se demoympäristössä 4 eri verkostoa, niin saamaan niitä samaan työkaluun ja niitä pystytään sitten rinnakkain sitten tulkitsemaan ja saamaan sitä tietoa. Sitten tosiaan tässä vasemmalla näkyy tätä käyttöliittymän niin kuin toiminnallisuutta, eli tässä on nämä eri osa-alueet, on myynnin, talouden, toimitusvarmuuden, tehokkuuden ja sitten on
jäteveden puolen asiakkaitietoon, verkostotietoon, vedentuotannon tietoon, niin löytyy niin kuin omilla ikkunoillaan. Ja jos katsotaan vaikka esimerkiksi tehokkuusmittareita, niin ajatus on siinä, että kaikki tehokkuuteen liittyvät tiedot avautuu yhdessä ikkunassa yhdellä silmäyksellä ja juurikin sitten myöskin siten, että peräpeilivinkkeli siinä mielessä, että katsotaan, että miten tämä peilautuu edelliseen vuoteen, missä on suurimmat muutokset ja ajatus siitä, että kun esimerkiksi vaikka vesiliiketoiminnan johtaja avaa tämän ikkunan, niin hän näkee heti yhdellä silmäyksellä, että jos jotain on punaisella tai vihreällä, että mihin ehkä sitä pitää ruveta kiinnittää huomiota ja pureutumaan syvemmälle. Sama esimerkiksi sitten, jos ajatellaan vaikka niin kuin myynnin puolelta, niin tiedetään sitten heti yhdellä silmäyksellä, että missä mennään viime vuoteen, kuinka paljon tullut uusia liittymiä, onko kulutustasot niin kuin liiketoiminnan vinkkelistä pysynyt ennusteessa. Ja niin kuin sanoin, nyt tässä peilataan vesiliiketoimintaan, joka on kohtuullisen johdonmukaista ja ennustettavaa, mutta että tämä sama logiikka, on se liiketoiminta mikä tahansa, niin tällä samantyyppisellä tavallaan tämmöisellä tilannekuva työkalulla niin antaa oivan näkökulman siihen, että missä mennään. Ja korostan sitä, että kun puhun sitä evoluutiota, niin näen ihan selkeästi meillä se seuraava evoluutiovaihe on se, että meidän pitää pystyä tuomaan tähän ja tullaan tuomaan tähän enemmän myös sitä ikkunaa eteenpäin ja sitä, että miten meillä näyttää sitten se tulevaisuus. Ja tässä eritoten nostan, mikä on kaikilla toimialalla, kaikissa yrityksissä, että se tärkein seurattava asia, mikä monesti unohtuu, niin se on kassavirta ja kassavirran seuranta. Ja se on kuitenkin se liiketoiminnan sydän. Jos kassavirta lakkaa olemasta, niin kannattavakin liiketoiminta ja kannattava yritys voi loppua. Ja niin on käynyt monilla toimialoilla, että hyvät liikeideat kuihtuu siihen, että kassavirta unohdetaan seurata ja ennustaa. Ja sen mä näen yhtenä oleellisimpana meilläkin jatkossa, että se pitää olla meillä semmoinen yksi semmoinen selkeä vinkkeli, mihin jos niin panostetaan, niin kuin tässäkin nähdään, niin tämä on vielä, talousmittarit katsoo nämä kirjanpidon seurannan vinkkelistä enemmän ja tuo sen perustiedon, mikä on hyvä, tarpeellinen, mutta että meidän se seuraava vaihe on tässä, että me lähdetään selkeästi viemään sitä sitten katsottua eteenpäin. Ja sitten yksi tärkeä asia, mikä sitten paljon, jos mennään vähän sinne alaspäin, niin tuottaa ainakin energia-alalla ja vesialalla meillä paljon työtä on viranomais- ja sidosryhmän raportoinnit. Eli me joudutaan aika paljon raportoimaan erilaisille sidosryhmille ja tässä nähdään esimerkiksi, minkä tyyppisiä raportteja meillä pitää tehdä viranomaisille, niin ne on ollut aika työläitä, manuaalisia tehtäviä, sisältäviä juttuja ja vie helposti päiviä asiantuntijoilta, että nämä raportit saadaan kasaan. Ja ajatus on siitä, että me tätä automatisoidaan koko ajan yhä enemmän ja ajatus siitä, että pelkistäen, että nappia painamalla me saataisiin ne viranomaisraportit suoraan viranomaisille rajapintojen yli lähetettyä. Ja se tuo taas sitten taas jälleen kerran sen työhön mielekkyyttä ja sujuvuutta ja parhaimmillaan just tällaisen työkalun hyöty tulee myös sieltä, että me voidaan tämmöisiä manuaalisia työvaiheita. Että kyllähän me kaikki tiedetään ja raporttien tekeminen, harva sitä nauttii, mutta se on vaan tehtävä ja mun mielestä parhaimmillaan työkalut auttaa juurikin siinä, että se on mahdollisimman automaattista. Kyllä. Joo, voitaisiin hypätä takaisin sitten siihen esitykseen. Joo, tämä seuraava
asia, mistä me keskustellaan, tämä on mun mielestä erityisen mielenkiintoinen. Eli tämä Bluespringhan ei ole pelkästään teille sisäiseen toimintaan raportointityökalu, vaan te olette niin kuin alusta asti miettineet tätä myös teidän asiakkaiden näkökulmasta ja vähän palvelubisneksen näkökulmasta, niin kerropa siitä vielä. No joo, juurikin näin. Ja mä koen, että moni menestystarina on lähtenyt siitä, että on kehitetty jotain itselle. Ja sieltä lähtee sitten se laajentuminen muualle markkinaan. Ja tässä oli lähtökohtaisesti meillä oli sama ajatusmaailma, että me tiedettiin oma tarve. Me tiedettiin, että me tarvitaan tämmöinen tilannekuva työkalu itsellemme, mutta samassa yhteydessähän ymmärrettiin, että meidän kollegat muissa vesiyhtiöissä on ihan samassa tilanteessa esimerkiksi kuin me. Ja meillä on strategiassa tarkoitus laajentua auttamaan muita vesiyhtiöitä digitaalisilla palveluilla ja siihen nivoutuilla muillakin palveluilla. Ja tämä Bluespring-tuote lähtökohtaisesti oli jo se, niin kuin syntyessään sellainen, joka on skaalattavissa, koska ne ihan kipupisteet on ihan samat muissakin yhtiöissä. Ja ajateltiin, että jos me tehdään se iso panostus tähän, niin miksi ei tästä voisi sitten olla hyötyä myös muille. Ja se on lähtenyt kantaa hedelmää ja kiinnostus on tosi positiivista ollut ja ollaan ensimmäisiä asiakkaita saatu mukaan tähän. Ja mikä on mun mielestä siinä hienoa, niin me saadaan aika paljon heitä palautetta ja ajatuksia, että miten tätä voisi vielä kehittää eteenpäin. Ja se on just se positiivinen hyrrä, mitä tässä haetaan. Että lopulta se on koko toimialan etu ja Suomen yhteiskunnan vesihuollon etu, että sitä lähdetään yhdessä sitten viemään eteenpäin ja kehittämään. Nimenomaan. Ja sitten sekin on tosi mielenkiintoista, että pisarahan on herättänyt tosi paljon mielenkiintoa myös ulkomailla. Että ei pelkästään siinä mielessä Suomen juttu, vaan tästä on niin kuin vesihuoltobisneksessä olevat ihmiset ympäri maailman olleet hyvinkin kiinnostuneita ja olettekin heille tätä sitten myös esitelleet samalla. Kyllä joo, juuri näin. Että ihan samat on se, että Keski-Eurooppa, Aasia, Amerikat, ihan samanlaisia ongelmia ja haasteita on vesiyhtiöillä kuin meillä Suomessa. Ja kyllähän suomalaista vesiosaamista arvostetaan maailmalla. Se tulee yleensä siinä top kolmosessa, kun kysytään Suomesta, niin tulee luonto ja puhdas vesi ja tällaiset asiat tulee esille. Ja miksei me sitä hyödynnettäisi laajemmin. Mä näen siinä paljon mahdollisuuksia, että kun me nyt suomalaiset vesiosaajat tätä yhdessä kehitetään eteenpäin, enkä tarkoita pelkästään Alvaa, vaan ihan tätä koko Suomen vesiyhtiökenttää, niin mä oon ihan varma, että tästä poikkii semmoisia kaupallisia aiheita, joita voidaan sitten ihan lähteä vientituotteena viemään eteenpäin. Ja orastavia juttuja me ollaan jo tunnustellut ja tehdään koko ajan ja tämän pohjalta, niin näen, että se on mielenkiintoinen tulevaisuus myös. Et kertoo vaan siitä, että mun mielestä aina yrityksissä, kun tehdään hyviä juttuja ja kehitetään asioita, niin pitäisi miettiä myös sitä, että olisiko tässä jotain skaalattavaa ulospäin. Ilman muuta. Mutta sitten tosiaan ehkä se, että mitä hyötyjä me on koettu ja mitä hyötyjä sitten on saatu palautteena jo ensimmäiseltä asiakkaatakin, niin kyllähän se on se nykytilanne edelleen. Se havainkuva on kuulostaa ehkä yksinkertaiselta, mutta se oli ainakin tässä kontekstissa niin semmoinen puuttuva linkki, että sitä ei oikein ole ollut reaaliajassa ja se tuo sen ison hyödyn ymmärryksen puolelle. Sitten se auttaa poistamaan siiloja, että organisaation sisältä tiedonkulku on läpinäkyvää, jouhevaa ja se on yllättävän usein havaitsee sen ja meillä etenkin oli isona kipupisteenä, niin oli muodostetaan eri liiketoiminnoista konserniin, niin se tiedonkulun läpinäkyvyyden saaminen niin oli iso lisäarvo. Ja
tosiaan kolmantena sitten tämä uuden liiketoiminnan potentiaali, mistä jo sivuttiinkin, että voi sanoa, että ollaan jo saavutettu ensimmäiset askeleet sillä saralla. Se on hieno juttu. No nyt kun te olette jo tässä vaiheessa selkeästi saanut tästä ratkaisusta hyötyjä sekä itsellenne että sitten asiakkaille ja toivottavasti tulevia asiakkaita on sitten runsaasti, niin mitä nyt seuraavaksi, kun sä puhuit siitä evoluutiosta, niin mikä on niin kuin seuraava steppi Bluespringin evoluutiossa? No joo, kyllä se on edelleen jouhevoittaa ja automatisoida niitä prosesseja, tehdä manuaalinen työ tarpeettomaksi. Se on varmasti yksi, että siinä koko ajan pystytään olemaan parempia ja saamaan sitä puolta eteenpäin. Ja toinen on sitten varmasti se, mihin jo viittasinkin, se ennustaminen ja sen liiketoiminnan eteenpäin katsomiseen painottaminen ja etenkin se, niin jos mietitään kassavirta yhtenä osa-alueena, niin se on sellainen asia, mitä ei voi väheksyä. Että jos yksi asia pitää nostaa, mikä on tärkeä liiketoiminnan johtamisessa, niin kyllä mä nostan kassavirran ihan selkeästi kärkeen. Se on se tärkein asia, oli toimiala mikä tahansa. Mutta sitten se, että kun me tehdään yhdessä asiakkaiden kanssa nyt, niin tavallaan ottaa sitä tunnetta ja fiilistä asiakkailta ja ajatuksia ja viedä sitten niitä kehityspolulla eteenpäin. Niin mä näen, että sieltä syntyy koko ajan semmoisia ideoita ja tarpeita ja niitä sitten lähdetään askeleittain viemään eteenpäin ja kehittämään. Mun mielestä ollaan aika kiehtovassa vaiheessa ja vaikka tosiaan vesitoimialaa pidetään aika vanhoillisena ja perinteinenhän se onkin, mutta niin. Että mä näen, että on semmoinen iso murros ja uusi aikakausi alkamassa, että monet yhtiöt tekee paljon hyvää kehitystyötä ja viedään asioita eteenpäin ja näen, että kyllä ne viimeistään nyt ne hämähäkin seitit on karissu tältä toimialalta. Tästä itse asiassa voi tulla ihan niin Suomen mittapuulla myös semmoisia juttuja nosta esille, mistä tulee ihan vientituotteita sitten. Kyllä. Ja mun mielestä on ihan loistavaa, että saatiin niin kuin tähän keissiin esimerkiksi nimenomaan nyt vesiliiketoiminnan puolelta erittäin onnistunut tarina, koska niin kuin sanoit, niin se ei ehkä ole se niin kuin ensimmäinen toimiala tällainen yleisesti ottaen, niin nyt kun se on tehty sielläkin, mun mielestä se on aika hyvä osoitus siitä, että kenenkään ei kannata ajatella, että no joo, mutta kun tämä meidän business on tällaista, että ei tämä meillä ole niin helppoa tehdä. Tämä on ihan loistava juttu, että olette lähteneet näin rohkeasti mukaan tämmöiseen hankkeeseen. Ja mikä on niin kuin näkynyt uloskin päin, että teillä on ollut tosi iso drive tehdä tätä hommaa. Ja sen takia varmaan nyt ollaankin tässä pisteessä, että asiat on mennyt hyvin eteenpäin. On, ja kaikkia lähtee niitä ihmisistä, ja tuo drive oli hyvä sana, että kyllä allekirjoitan tuon, että meidän porukalla, joka on ollut tätä kehittämässä, niin on ollut sydän mukana siinä myös, ja halu viedä sitä eteenpäin, ja kiitos siitä heille, että upeita työtä ja heittäytymistä, koska kyllähän se on, sanotaanko sitä arjen työstä pois aina tämmöinen kehittäminen, ja se on monesti, kun otetaan niitä asiantuntijoita mukaan, niin ensimmäinen muutosvastarinta syntyy siitä, että no, mites nämä mun muut hommat. Kyllä. mutta voi sanoa, että meidän tiimi on kyllä käsitteli sen hienosti ja lähti tähän tosi hyvällä sykkeellä ja lopputulos on mun mielestä. Tämä ensimmäinen vaihe on erinomainen ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Just näin. No nyt sitten, kun ensimmäinen vaihe on ohi tästä hankkeesta ja kehitys jatkuu, niin jos sä nyt vähän tässä vaiheessa katot siihen peräpeiliin ja mietit, että mitä sä sanoisit niin kuin nyt meidän kuulijoille, jos he on mukana tämmöisessä hankkeessa tai lähtisi mukaan, että mitä oppeja sä itse koet, että te olette saanut tästä hankkeesta ja toisaalta mitkä on semmoisia asioita, että jos nyt meillä olisi kaikki tieto
mitä tällä hetkellä on ollut käytettävissä silloin, kun tähän hypättiin mukaan, niin mitä asioita ehkä tekisitte sitten eri tavalla? No joo, kyllä se ehkä kiteytyy siihen, että mehän lähdettiin aikanaan viemään tätä kohtuu tiukalla aikataululla meistä itsestä johtuvista syistä. Jälkeenpäin kun miettii niin näinkin ison hankkeeseen lähtee, niin kyllä se vaan niin on, että ei siihen valmisteluunkaan koskaan liikaa aikaa. Toki ei voi liikaa myöskään valmistella, että päästään alkuun. Että joskus pitää vaan uskaltaa, että nyt mennään eteenpäin ja lähdetään vähän niin kuin pilottimeiningillä, että testataan ja erehdytään ja mennään niin tämmöisellä Scrum-periaatteella eteenpäin vähän. Mutta että toisaalta, miksi korostan tätä valmistelua myös, että kiire ei saisi pilata sitä, että me katsotaan asiaa eri kanteilta. Ja just tämä ulkoasun ja käytettävyyden, mitä on tuossa nostanut esille, niin tarkoitan sitä sillä, että kun kyse on loppukädessä työkalusta, jota ihmiset käyttää työssään, niin ei voi väheksyä sitä merkitystä, mikä sen käyttöliittymän ulkoasun ja käytettävyyden niin puolella on, että koska mitä helpompi se on käyttää, sen nopeammin se otetaan osaksi arkea ja sitä enemmän sitä käytetään ja se tuntuu mukavalta ja saat nopeasti tietoa niistä asioista, mitä tarvitset ja helposti ymmärrettävästi. Eli me panostettiin siihen kyllä aika paljon, mutta ehkä näin jälkeenpäin ajatulta se on voinut vielä muutaman napsun olla lisää, että lähteä tuolta kantilta kattoon. Et varmasti se palvelisi sitten aidosti sitten optimaalisesti käyttäjiä ja se on varmaan yksi semmoinen ehkä mitä en maininnut niin jatkossa kehityskohde. Varmaan mietitään myös sitä, että onko sillä puolella meillä tuossa parannettavaa. Vaikka paljon on saatu kiitoksia siitä ja kiitos teille, teillä oli osaava tiimi siinä takana, niin myös siitä, että nyt kun on demottu tätä asiakkaille, uusille mahdollisille asiakkaille, niin kyllä se monesti eka reaktio on, että onpas tämä helppo käyttöinen. Niin. Ja et se on jo hyvä signaali siitä, että paljon on sovelluksia nytkin markkinoilla, jotka sitten pitää olla kovan tason IT-osaaja, että osaa niitä käyttää. Et liian usein näkee sellaisia, että ei ole mietitty sitä käytettävyyttä ja käyttöliittymää. Just niin, ja toikin on niin kuin jännä juttu, että kyllähän sitä verkkopalveluissa mietitään tosi pitkälle ja hiotaan. Sitten ehkä raportointiratkaisut on vähän perinteisesti ollut sellaisia, että niiden osalta sitä ei ole ehkä osattukaan korostaa. Niin, sun pitää olla melkein koodari, että sä osaat tehdä raportin, että on sellaisiakin on edelleen markkinoilla. Että se on just, ei voi väheksyä tuota puolta. Se on juuri näin. Ja se on myöskin ehkä varmaan monissa sitten yrityksissä sitten jäänyt sitten pullonkauloksi, että on raportointijärjestelmät olemassa ja muuta, mutta se käytön vähyys johtuu siitä, että se koetaan vaikeaksi. Kyllä. Ihan varmasti vaikuttaa asiaan aika paljonkin. Mitäs vielä oppeja olette saanut tästä? Joo. Ja kerron nyt vielä sitten, varmaan kaikkia kiinnostaa myös se, että miten tämä hanke teidän näkökulmasta on ylipäätään mennyt? No joo, siis kun katsoo lopputulosta, niin ollaan erittäin tyytyväisiä. Ja se, mikä asia meidän sitten skaalautumiseen liittyen asiakaspalaute, niin kertoo meille sen, että mun mielestä ollaan onnistuttu, mutta pitäen koko ajan mielessä, että tämä on se vaihe yksi. Että tämä ei ole missään nimessä lopullinen tuote ja vierastan sen sanaa aina lopullinen missä tahansa kontekstissa, koska sieltä pitää koko ajan elää ja olla siinä pulssilla, mitä ympäristössä tapahtuu. Ja sitä kautta ihan yrityksen strategiasta lähtien niin meidän pitää koko ajan olla hereillä. Mun mielestä meidän yhteistyö on toiminut kyllä tässä projektissa tosi hyvin ja totta kai, jotta tämmöinen onnistuu, niin tarvii niin kuin sellaisen kumppanin, että sitä osaamista on ja sitten myös, että se yhteistyö toimii ja kyllä mun mielestä tulos puhuu puolestaan. Mutta se, että se oppi edelleen, se korostan sitä pohjatyön merkitys, että myöskin sitten se, että viitaten ihan esityksen alkuun, keskustelun alkuun, missä puhuttiin se, että oikeasti ymmärretään se, että mitä tässä ollaan hakemassa ja mitä me tavoitellaan. Niin. Että ei rakenneta mittareita, vaan siitä ilosta, että meillä on paljon dataa ja halutaan se lyödä seinälle, vaan että
pyrittäisiin miettimään sitä, että mikä se on se aidosti se tieto, mikä on relevantti. Ja siihen pitää käyttää aikaa, ja me koettiin, että ehkä nyt kun haastattelin myös omaa tiimiä, niin olisi voinut vielä käyttää vielä enemmänkin aikaa siihen. Mutta siinä on aina sitten se balanssi, että etenkin me suomalaiset monesti siihen sorrutaan, etenkin insinöörivetoisissa yrityksissä, että me halutaan speksata ja miettiä, ja sitten huomataan lopulta, että aika on jäänyt ohi siitä koko ajatuksesta, että me ei uskalleta lähteä raakileillakin markkinalle ja eteenpäin. Tietysti hyvä balanssi tuohon niin ennakkovalmisteluihin, mutta sitten siihen, että saadaan myös niin kuin lähteä rohkeasti liikkeelle. Rohkeasti, niin, ja pilotoidaan ja sitten hiotaan ja yrityksen ja erityksen kauttakin voidaan mennä eteenpäin. Just näin. Ja ottaa sitten omaa organisaatiota mukaan sitten siihen, tai sitten jos on kaupallinen tuote, niin ottaa sitä asiakkaita mukaan sitten siihen tavallaan pilotointiin ja kommentointiin. Et se lähtee jo heti niin kuin sille markkinalle raakileena. Se on enemmän sitä nykypäivää ja miten asiat pitäisi tehdä, koska kehityssyklit nopeutuu koko ajan ja kehitystyökalut nopeutuu ja se mahdollistaa tämmöisen yrityksen erehdyksen tien. Oletko huomannut muuten teidän organisaatiossa sellaista, että kun hanke lähti käyntiin, niin yhtäkkiä sitten kun ensimmäisiä raportteja oli saatavilla ja ihmisille vähän demottiin tätä, että sitten rupesikin heräämään kiinnostus muuallakin organisaatiossa, että hei, mikäs juttu tämä on ja saataisiko mekin tämmöistä dataa jostain? Joo, kyllä ja tämä on itse asiassa poikinut, unohdinkin sitä mainita, että mitä ehkä voi seuraavaksi tapahtua, on että vähän vastaavaa meidän muiden liiketoiminnan alueille. Eli juurikin tämä tapahtui, että tuli sitten vähän semmoinen kateus organisaation sisällä, että miksi vesipuolella on näin hieno juttu ja meillä ei ole. Ja siitä sitten lähti heti myös ajatus siitä, että hei okei, jos meidän omat ihmiset ajattelee näin, voisiko meidän potentiaaliset asiakkaat ajatella myös näin. Ja tästäkin on jo meillä vähän niin kuin kehkeytymässä, että voi hyvinkin olla, että tulevaisuudessa niin tämä nykyinen ympäristö on paljon laajempi kuin pelkästään vesiliiketoimintaan liittyvää. Aivan. Juuri näin. Mutta sitten ehkä mikä oppi on myös sitten se, että tosiaan kun se tarvelähtöisyys siihen on panostettu, niin on tärkeää, että sitä tarvetta ollaan määrittelemässä, on se sitten asiakkaat tai omat asiantuntijat, että heidän kanssaan myös. Vaikka sitä tarvetta ehkä ei olisi huomattu heti sillä asiantuntijoiden puolelta, koska he on tottunut tekemään sitä manuaalista työtä ja he on ollut osa aina arkea, eikä ne ole edes ajattelu, että tätä voisi automatisoida. Mutta silti kun näiden ihmisten kanssa lähtee keskustelemaan, että hei, että mitä se olisi tämä työvaihe, vaikka sun ei tarvitsisi tehdä jatkossa ja saisit sen tiedon visuaalisena nappia painamalla, niin mitä se sulle tarkoittaisi, niin sieltä lähtee monesti sitten niitä ideoita ja ajatuksia siihen, että se tarvemäärittely syntymään. Kyllä. Eli se on tosi tärkeä vaihe ja se on semmoinen oppi, että me onnistuttiin siinä mun mielestä ihan kohtuu hyvin ja saatiin asiantuntijoita liikkeelle siihen mukaan ja sitoutumaan. Ja se oli iso askel siihen, että se lopputulos oli niin kuin hyvä. Mutta sitten toi resurssointi on tosi tärkeä, että harvassa yrityksessä ne asiantuntijat odottaa sormia pyöritellen, että tulisipa joku kehitysprojekti. Just näin. Että niin ei ollut meilläkään, vaan että kyllähän se aina tarkoittaa sitä, että nämä vaihenkilöt pitää sitten sitouttaa ja ottaa irti hetkeksi ja huolehtia esimistyöllä sitten se, että se on mahdollista, että joku muu sitten ehkä paikkaa ja tekee ja täytyy sanoa, että kumppanipuolelta me ei halua ongelmaa, vaan teillähän resurssit oli koko ajan olemassa, mutta että me nähtiin ihan selkeästi, että siihen piti panostaa ja se oli hivenen kivuliasta sitten, että saatiin aina sitten huolehdittua, ettei tullut myöskään sitä ylikuormitusta sitten meidän projektin ihmisille, että se olisi tullut tortta po tortta kaiken muun päälle ja sitten se olisi ehkä laatu kärsinyt tekemisessä. Mutta myöskään se ei saa olla se liian iso se projektiryhmä, että jotta tieto kulkee ja on dynamista, että tiedän kokemuksesta, että on
monesti yrityksessä tehdään se virhe, kun aletaan jotain kehittää, niin otetaan varmuuden vuoksi ihan kaikki siivoista lähtien siihen projektiryhmään, että tulee ne kaikki näkökulmat ja tavallaan mietitään, että ei mitään unohdu. Ja sitten se vaan johtaa siihen, että päätöksenteko on jähmeenä ja projekti hidastuu. Ja sitten kun yritetään kaikille kumahtaa, niin sitten ei pääse koskaan siihen ensimmäiseen vaiheeseen, vaan se jää sitten pahimmallaan niin tekemättä se koko homma toteutumatta. Se on myös tärkeä huomioida, että semmoinen dynaamisuus ja semmoinen syke pitää säilyttää siinä projektissa. Kyllä. Ja mun mielestä hyvä, että sä nostit ton esille, koska siis kyllä näin niin kuin toimittajankin näkökulmasta, niin se, että miten paljon asiakas itse pystyy olemaan tässä mukana, se merkitsee tosi paljon sen niin kuin nopean toiminnan kannalta. Mm. Koska eihän tämä ole sinänsä niin kuin mikään niin kuin sillä tavalla IT-vetoinen hanke, että tarvitaan tosi tiiviisti sitä yhteistyötä asiakkaan bisneksen kanssa. Et se ei ole sellainen, että toimittaja menkää ja tehkää, vaan se on niin kuin jatkuvaa kommunikointia. Kyllä. Ja niin kuin tässäkin tapauksessa, niin sehän oli siis päivittäistä se kommunikointi, mitä me yhdessä käyntiin. Ja saatiin kyllä todella nopeasti aina sitten teidänkin suunnalta vastauksia. Oli niin semmoinen täys läpinäkyvyys siihen tekemiseen, että molemmat tiesivät, mitä tapahtuu seuraavaksi. Juuri näin, ja just semmoinen se priorisoinnin tärkeys, että tehtäviä pystytään sitten priorisoimaan, ja että on visualisoitukin se tehtävälistaus selkeästi, ja siellä on ihan, ehkä mekin tehtiin järjestysnumeroilla, että siellä oli tehtävät, jotka tiedettiin, ne tehdään nyt tossa, ja sitten tarvittaessa priorisoitiin, se niin kuin auttoi sitä puskemaan sitä asiaa eteenpäin tarvittaessa. Et se on tohon on välttämätöntä panostaa, jotta projekti on hyvä. Ja just se, että se jatkuva aktiivinen kommunikointi niin on siinä tekemisessä on edellytys. Ja sen mä koen, ja mikä palaute meidänkin omilta ihmisiltä on, että se toimi kyllä teidän välillä kyllä tosi hyvin. Että totta kai projektin aikana on niitä ylä- ja alamäkiä, mutta ihan kaikissa projekteissa. Mutta että sillä aktiivisella kommunikoinnilla ja priorisoinnilla, niin nehän on sitten hanskattavissa. Että aina tulee yllätyksiä ja aina joku työvaihe on työlämpi kuin ehkä ajateltiin. Tai sitten huomataan, että tämä ei olekaan relevanttia, että toi onkin enemmän relevanttia. Tämmöisiähän on, tuli meilläkin vastaan, mutta niinhän niitä tulee kaikissa projekteissa. Kyllä. Onko vielä jotain muuta oppia, mitä haluaisit tässä välittää eteenpäin? Kyllä tuossa pääpiirteittäin varmasti oli kaikki, mutta ehkä jos loppuu ihan kiteyttää, niin jos joku asia tästä jäisi mieleen ja muistin päälle, on se, että korostan tämmöisissä hankkeissa just sen dynaamisuuden ja sen tiedonkulun tärkeyttä. Ja toinen on sitten se, että se käyttöliittymä, käytettävyyden merkitys. Se on meillä vähän suomalaisilla tämmöinen, insinöörikunnalla tämmöinen heikkous, voisi jopa sanoa, että me ajatellaan liian niiden toiminnallisuuksien ja teknisten kyvykkyyksien kautta, eikä mietitä sitä, että tätä pitäisi joku käyttääkin ja olla tyytyväinen vielä käyttäessään sitä. Se on sellainen asia, mihin pitää kiinnittää huomiota. Ja se, että mun mielestä yritysten pitäisi olla rohkeampia ja avoimempia siihen, että näitä hyviä ideoita lähdetään rohkeasti skaalaamaan ja ottamaan mukaan kumppaneita, asiakkaita, jopa kilpailijoita. Ja sitten huomataan, että emme ehkä ollakaan kilpailijoita, vaan meillä onkin yhteistä synergiaa, koska sen mä koen suomalaisissa liiketoiminnassa ja eri toimialoilla vähän niin kuin jännänä piirteinä se, että tehdään asioita omassa bunkkerissa, ettei vaan kukaan kuule mitään. Kyllä. Siinä käy sitten niin, ettei asiakkaatkaan kuule mitään, ihan sitten ihmetellään, että miksi tämä ei mene markkinaan. Mutta myöskin se, että kun toimialojen rajat on yhä enemmässä määrin rikkoutumassa ja sulautumassa toisiinsa, niin mä toivoisin ja peräänkuluttaisin rohkeutta johtajilta sitä, että vaikka ehkä koetaan perinteisesti, että joku on kilpailija, niin jos sitä vähän tarkemmin miettii, niin voisiko meillä silti löytyä jotain synergiaa yhdessä tekemällä.
ollaan kuitenkin Suomi aika pieni maa ja meillä on rajallinen määrä resursseja, niin mä uskoisin, että me oltaisiin Suomi vielä vahvempi maa, jos me yritykset vielä tekisi avoimemmin ja miettisi yhdessä, mitä me voitaisiin tehdä enemmän yhdessä, jotta me voitaisiin vaikka yhdessä lähteä valtaamaan maailmalla markkinaa. Nimenomaan, niin varmaan aika mielenkiintoisia ekosysteemejä saattaisikin syntyä tässä teidänkin tapauksessa. Ja on syntymässäkin, että itse ehkä kun tulee toimiala ulkopuolta, niin pystyy myös ravistelemaan niitä vanhoja raja-aitoja. Mutta että mä oon ihan varma, että 10 vuoden päästä suomalainen vesiala on huomattavasti mediaseksikkäämpi kuin mitä se ehkä maine tällä hetkellä on. Kyse on kuitenkin siitä, että vesi on meidän elämän perusedellytys ja vesiosaaminen Suomessa on maailman huippua, niin miksi me pidetään se vakaan alla? Just näin. Tämä on hyvä asenne. Hei, meillä alkaa aika loppua pikkuhiljaa. Tässä vaiheessa voitaisiin jo Jukan kanssa kiittää teitä hirmuisesti, ketkä olette siellä linjoilla jaksaneet aktiivisesti kuunnella. Ja kuten Jukka tuossa puhui tästä ekosysteemeistä ja siitä, että voidaan eri toimialojenkin sisällä vähän vaihtaa ajatuksia, niin sain tosiaan Jukalta luvan tässä kertoa, että hän mielellään myös parrailee tästä asiasta sitten kaikkien halukkaiden kanssa. Ja varmasti niin kuin löytyy yhteisiä asioita, mistä keskustella. Ja tässä nyt näkyy toivottavasti ruudulla Jukan yhteystiedot ja toisaalta sitten myös allekirjoittaneen yhteystiedot. Eli mikäli asia kiinnostaa, niin muhun saa olla myös suoraan yhteydessä. Ja me tullaan Soltekilla tässä kyllä varsinkin sitten ensi vuoden aikana vielä järjestämään tähän aiheeseen liittyen erinäistä tapahtumaa. On ne sitten aamiaisseminaareja tai webinaareja. Joten pysykää kuulolla myös somessa. Sitä kautta tulee sitten lisää tietoa vielä. Mut tosiaan kiitoksia todella paljon kaikille kuulijoille tästä. Tämä oli ainakin itsestä tosi mukava tilaisuus ja tapahtuma. Ja ennen kaikkea kiitos Jukalle tosi paljon, että tulit tänne kertoa omista kokemuksistasi. Kiitos, kun sain tulla. Ja olkaa rohkeasti yhteydessä. Mielellään sparraille ja vaihdan ajatuksia, koska sen tiedän, että silloin syntyy aina jotakin uutta ja kun yhdessä mietitään asioita, niin odotan kyllä teidän yhteydenottoja ja keskustelun avauksia. Moikka! Kiitoksia ja moi moi!